tänään onkin sitten ihan oikea mässyperjantai. Nimittäin minä satun kuvaamaan tätä perjantaina. Ja mässyssä on sokeria ja suolaa ja rasvaa ja kaikkia niitä sellaisia kivoja asioita. Tämänkertainen mässy tulee vielä oikein erityisen jännittävästi, nimittäin se tulee niinkin kaukaa kuin Inarista. Riekon Helmet on tämänkertainen mässy. Niitä valmistaa toiminimi Poron Pipana, jotka tekevät myös kuulemma poron pipanoita. Ne ovat samanlaisia, paitsi että niissä ei ole tätä jugurttia. Nämä on siis salmiakki-jugurttirusinoita. Itse olisin kirjoittanut salmiakki-jugurttirusinan kokonaan yhteen, koska se on salmiakki-jugurttia. Se kirjoitetaan yhteen ja jugurttirusina kirjoitetaan yhteen, joten salmiakki-jugurttirusina on minusta yksi yhdyssana, mutta he ovat päättäneet kirjoittaa sen välillä, joten en minä suostu näitä syömään. Ei, kyllä minä syön. Itse asiassa mä odotan ne, tai suhtaudun näihin suurella innolla ja mielenkiinnolla, koska minä ihan pidän jugurttirusinoista. Minä erityisesti pidän salmiakista. Joten tästä lähtee Riekon Helmi. Toiminimi Poron Pipana Kontiomäki. Jos mä vaikutan vähän hämmentyneeltä, se johtuu siitä, että minä olen vähän hämmentynyt. Mä en oikein osaa sanoa. Se on niin kuin, mä pidän kaikesta, mistä tässä on, erikseen. Mä en ole ihan varma, pidänkö mä niin paljon niistä yhdessä. Sanotaanko, että mä ehkä tiedän, minkä takia kaupassa ei kauheasti myydä salmiakki-jugurttia. Se jotenkin, jugurttirusina on semmoinen kova jugurtti. Siinä on hyvin spesifi maku. Sitten sen, kun pistää yhteen, salmiakin kanssa, niin maistan sitä ihan erikseen. Sitten tulee semmoinen, tässä on salmiakki, joka tappelee tämän jugurtin maun kanssa. Ja sitten siellä on se rusina, joka ilmastuu tosi erikoiselta, koska siinä on tietysti päällä ollut tää tämmönen. Se rusina jotenkin tästä tulee mieleen jotain. Mä vaan en oikein osaa sanoa, mikä se on. Minä odotin tätä hyvin suurella mielenkiinnolla. Tämä oli hyvin mielenkiintoinen kokemus. Mä en oikein osaa edes kuvata, millainen kokemus. Kyllä mä nämä syön. Tarjoan varmaan kavereillekin, että mitäs mieltä olette. Oikein erikoisen jännittävää.